Hyvää huomenta kaikille täällä paikan päällä Herttoniemessä Helsingissä ja siellä linjoilla. Mun nimi on Lasse Oho3 Heikkitsata Bertta ja tässä tämän esityksen aiheena on kirjoitettu tuonne ohjelmaan, että se on Automatics RAL-FI ja sen tulevaisuus. Ja Automatics RAL-FIin menneisyydestä kaivoin tuollaisen nyt ruudulla näkyvän Radiomotorin lehteen kirjoittamani artikkelin vuodelta 2014, jolloin ilmeisestikin on lanseerattu tämä nykyinen versio. Ja löysin myöskin tuollaisen 2016, jossa oli ilmestynyt jotain uusia toimintoja ja silloin ilmeisesti salaus oli hieno asia, koska tuossa edellisessä näkyi HTTP-urli, joka tuntuu ehkä nykyisin vähän hämmentävältä, että HTTP-urleja nyt ei enää juuri käytetä. Ja niille, jotka ei saittia ole käyttänyt, niin sehän näyttää tämän näköiseltä, jossa hallitaan noita automaattiasemien tietoja. Ja ennen 2014 niin tämä toimi sillä periaatteella, että Erik OH2LAC ylläpiti osoitteessa repeater.ral.fi sellaista HTML-tiedostoa, johon sitten tekstieditorilla editoi, jos joku hänelle ilmoitti, että joku toistimen tieto oli muuttunut. Ja silloin siinä ei ollut mukana majakoita eikä muitakaan asemia. Mutta jossain vaiheessa sitten, kun rakenneltiin AirNet-projektia ja muutamaa muuta projektia, niin kävi ilmi, että se voisi olla ihan kätevää, jos niitä tietoja ei tarvitsisi kaikkia aina ilmoittaa Erikille ja Erikki päivittää, joten syntyi tämä aiempi saitti. Ja tosiaan niin olisi tarkoitus tänään vähän kertoa saitista ja sen tulevaisuudesta, mutta koska mä ajattelin olla tässä nuuka ihminen, niin mä ajattelin kertoa niistä yhdellä kertaa. Eli tervetuloa uuden Automatics RAL-FIin julkistustilaisuuteen. Kerron teille uudesta tänään julkistettavasta Automatics RAL-FIistä, joka on käytössä välittömästi ja tulee korvaan tuon vanhan saitin. Ja toivottavasti on vähintään yhtä hyvä kuin edellinen, ainakin vähän ajan päästä. Varmaan löytyy vielä jotain pieniä glitchejä sieltä täältä. Pahoittelut jo etukäteen, jos niitä tulee sieltä vastaan, pyritään korjaamaan, jos jotain sellaista siellä on. Mä sain yhden tärkeän palautteen tämän projektin aikana. Tämä on siis noin vuoden prokkis ollut tässä uudistaa tämä. Ja tämä on läpikotaisesti siis sekä taustajärjestelmä että edusta mennyt uusiksi tässä näin. Ja yksi tuttu amatööri kommentoi mulle, että älä riko toimivaa. Ja mun mielestä se oli ihan äärimmäisen tärkeä palaute. Mä oon itse täysin samaa mieltä, että toimivaa ei pitäisi rikkoa. Joten katsotaan kuin kävi. Eli mä demoon tässä nyt vähän tätä saittia livenä, että millä tavalla asiat nyt sitten uudessa on ja olen tietysti yrittänyt tehdä asiat sillä lailla, että on tieten tahtoen keksinyt kääntää maailmaa päälailleen, jos ei sitä ole pakko. Eli kuten tässä huomaatte, niin tämä perusasetelma on aika lailla ennallaan siinä mielessä, että vasemmalta löytyy valikko, listaus löytyy tuosta keskeltä, mutta sitten koska meidän ruudut on kasvanut niin tableteissa kuin läppäreillä kuin pöytäkoneellakin resoluutio enemmän, niin voidaan tuoda tähän enemmän sisältöä. Eli täällä oikeassa laidassa on sitten käytettävissä kartta-alue. Ja tämä kartta-alue elää livenä tämän listauksen kanssa sillä lailla, että jos tästä nyt halutaan mennä lapualle, niin tämä kartta ottaa tuon lapuan tuohon keskipisteeksi. Ja jos mä haluan tästä nyt navigoida sitten kartan kautta lapualle, niin se avaa mulle lapuan sivun. Ja täällä nyt sitten Vaasassa näyttää olla joku tommonen APRS-digi, niin mä voin siirtyä tästä kartan kautta nyt sitten sen APRS-digin sivulle. Eli navigointi onnistuu kummalta tahansa puolelta, joko tästä etusivun listauksesta käyttämällä näitä nappuloita täällä perässä, jotka lennättää sitten oikeaan paikkaan. Karttaa voi tietysti sen jälkeen zoomailla. Mä kerron kohta noista ryhmittelyistä. Tai sitten täältä kartan kautta voi navigoida. Täällä kartassa on pikkusen asetuksia, muun muassa uutena toimintona tullut toi lokaattoriruudukko, että jos niitä tuossa erityisesti toistiasemien hallinnoinnissa tarvitaan, niin se löytyy täältä. Ja sitten tosiaan toi kartta klusteroi noi asemat tuossa oletustilanteessa, eli jos palaan tuosta maapallosta tuohon näkymään, mikä näkyy oletuksena, niin jos noita on kovin paljon tuossa, niin se ryhmittelee ne tuollaisiksi klustereiksi ja sitten näitä klustereita tässä automaattisesti aukeaa, kun zoomailee tätä karttaa. Mutta jos tätä toimintoa ei halua pitää päällä, niin täällä on täällä valikossa tämmöinen ryhmittele asemat, jolla sen saa pois päältä ja sitten näkyy asemia.
Tämä toimii kuitenkin niin, että jos tietty määrä asemia filtteröityy tähän listaan, niin se klusterointi tippuu automaattisesti pois päältä, jos ne on niin kuin lupa olettaa, että ne näkyy siinä ilmaista klusterointiakin. Se klusteroinnin tarkoituksena on lähinnä vain estää sitä, ettei missään sekamelska tietyssä kohtaa. Ja kaikki nämä listaukset elää nyt tässä niin kuin reaaliaikaisesti, toisin kuin siinä aikaisemmassa versiossa piti aina ladata sivua uudelleen, eli jos täällä muuttelee nyt vaikka sitten, että QRV-asemat ja asematyyppi on vaikka sitten puhetoistin, niin tämä listaus päivittyy tässä selaimen päässä, eli erityisesti jos käytätte hitaampia internetyhteyksiä, niin tämä on huomattavasti paljon nopeampi, koska kaikki tämä logiikka pyörii täällä paikallisesti selaimessa, tiedot on jo haettu sieltä serveriltä aikaisemmin. Sitten tässä taustalla, niin kuin mainitsin, niin on paljon tapahtunut muutoksia myös siellä tietokannan päässä. Eli tietokannan rakennetta on muutettu erityisesti siitä näkökulmasta, että voitaisiin ohjelmoida noita käsikapuloita ja muita laitteita automaattisemmin, että tietokannassa datat olisi vakiomuotoisia, niissä ei olisi sellaisia ihmisen syöttämisestä johtuvia virheitä, kuten esimerkiksi, että joku haluaa kirjoittaa 1750 Hz, joku haluaa kirjoittaa 1000 erottimella 1000,750, joku haluaa kirjoittaa 1750 ja joku vielä ehkä haluaa laittaa yksi välilyönti 750, josta meille syntyy samaan tekstikenttään tästä 1750 Hz piipasta helposti 5 eri varianttia. Ja sitten sen jälkeen kun ihmetellään, miten me voitaisiin generoida kooditiedosto, joka voitaisiin työntää käsikapulalle niin, että siellä on se käsikapula ohjelmointilaitteen ymmärtämä 1750, niin siihen joutuukin kirjoittamaan vähän koodia väliin, joka tekee siinä sitten keinoälyä sen asian ymmärtämiseksi. Palaan tuossa vähän myöhemmin noihin toimintoihin. Mutta kuten huomaatte, niin tässä on vähän muuttunut listaus sitä kautta, että tänne on tullut joitakin asioita eri tavalla kuin aikaisemmin. Yksi sellainen keskeinen rakennemuutos tässä on ollut se, että verkkojen käsite on muuttunut. Aikaisemmin noissa verkoissa näkyy sellaisia asioita kuin esimerkiksi C4FM tai Analog FM, jotka periaatteessa voi olla verkkoja. Se siinä aiemmassa saitissa oli kätevää, että niitä pystyi hakemaan sitä kautta. Mutta tässä uudessa rakenteessa me on tähän pystytty tekemään näiden modejen kautta sen verran hyvät haut, että käytännössä niin täältä on otettu ne päällekkäiset verkot pois. Eli täältä löytyy modena DMR, joka tarkoittaa sitä, että kaikki DMR-asemat riippumatta siitä, mihin verkkoon ne kuuluu, voi hakea tällä modevalinnalla. Sen lisäksi meillä on pari DMR-verkkoa, FinDMR ja FinDMR Hybrid, jotka voi hakea täältä, eli sitten voi yhdistellä näitä hakuehtoja ja käyttää näitä verkkoja siihen, mihin verkot on varsinaisesti tarkoitettu. Mutta tämä modejen käyttäminen tässä on helpottava tekijä ja uusi ominaisuus, eli esimerkiksi vaikka nyt sitten CV:tä puhuvia asemia, niin täältä nyt sitten löytää majakoita. Saattaa olla, että voi olla jotain syitä, minkä takia haluaa hakea modella P25 tai Confusioneita tai jotain muuta vastaavaa. Sitten täällä oikealla ylhäällä on muutama ikoni. Täällä on päivä, yö, teemavalinta. Kartta ei vielä valitettavasti elä, sen kanssa täytyy vähän tutkailla, että olisiko meillä semmoista taustakarttaa saatavilla internetin maailmasta, joka voisi tuohon palvella. Sitten täällä on paikannus niin kuin ennenkin, eli jos tätä klikkaa, en tiedä minne tämä nyt sitten meidät paikantaa tässä tilanteessa. Mutta tämän erityisesti mobiilissa pitäisi paikantaa siihen paikkaan, missä se käyttäjä on. No, kyllä tämä nyt näyttäisi, että tämä paikantaa meidät tänne Helsinkiin, eli nyt tässä tilanteessa niin täällä näkyy markkeri sinä, ja täytyy sanoa, että Opus 3 rakennuksia niin kohtuu hyvin toi taika tonne näyttää tapahtuvan. Ja nyt sitten tähän paikkaan suhteutettuna on sitten lähimmät asemat listassa, ja jälleen kerran näitä voi sitten filtteröidä, jos haluaa tästä nyt sitten vaan QRV-asemat tai muuta. Ja kuten tuossa pikkusen jo näytin, niin tätä kartan ja tämän taulukon välistä suhdetta voi säätää tästä, jos niikseen haluaa. Sitten täällä on samaan tapaan kuin viimeksi myös kieliversiot. Kielimallit on yllättävän hyviä kieliasioissa, joten olen saanut sieltä paljon tukea myöskin tuossa kielikysymyksessä. Jos siellä on jotain epätarkkuuksia esimerkiksi ruotsinnoksissa, niin otetaan mielellään kyllä palautetta vastaan. Ei ole ollut tässä natiivia tarkastajaa sillä. Voi olla jotain semmoisia, mitä on syytä katsoa, että vastaa amatöörislangia niissä ilmauksissa. Eli tässä on tämä yleisnäkymä selailun suhteen, käytännössä se, mitä tässä asemat näkymässä näkyy.
Tuolla alhaalla on selite noille tyypeille. Samat ikonit on käytössä kuin ennenkin, ne on vaan nyt uudessa saitissa vektoria kaikissa eri moodeissa, mobiilissa ja desktopilla. Ja himmeenä oleva tarkoittaa QRT, eli ei tällä hetkellä toiminnassa olevaa asemaa. Ja sitten tämä tummempi, että asema on toiminnassa. Sitten jos mennään eteenpäin tätä valikkoa, täältä löytyy FinDMR-sivu hyvin saman näköisenä kuin nykyiselläkin väistyneellä saitilla. Täällä jos menee tämän online-tekstin päälle, niin uutena ominaisuutena haetaan sen DMR-ID, harddisk-versio, firmware-versio ja tyyppi, millä tavalla se on kiinni siinä verkossa. Eli jos esimerkiksi sysoppien on tarve katsoa, että tuliko se firmis ajettua sisään, niin tästä pystyy katsomaan aika näppärästi listana läpi, että onko nyt sitten ajossa tuoreinta softaa. Sitten, ja sama juttu näille, siis suoritus toimii näille näkymille ja samalla lailla tätä kartta-aluetta voi täällä säätää ja niin edelleen. Sitten mä oon muuttanut tapahtumatoistimien nimen sen takia, että mä tämmöisellä luovalla mielikuvituksella ajattelin, että jossain tapahtumassa voisi olla elossa joku muukin automaattiasema kuin toistin. En tiedä missä ja milloin voidaan keksiä se tapahtuma ja se käyttötarkoitus, mutta joka tapauksessa nämä on nyt asemat tapahtumissa, eli jos me viedään jonnekin tapahtumapaikalle asemia, niin voidaan, silloin näköjään yhdyssanavirhe tuossa tekstissä, täytyykin korjata se tapahtuma-asemia. Joka tapauksessa niin voidaan viedä se sinne tapahtumaan niin, että tämä saitti tietää ennalta ohjelmoituna, että milloin ruvetaan näyttämään sitä tietoa tässä. Eli aikaisemmin nämä on aktivoitu manuaalisesti tänne, niin nyt tämä on tehty sillä lailla, että jos tänne laitetaan päivämäärä mistä lähtien, voitaisiin kohta näyttää sitä mistä lähtien mihin asti, niin se näyttää automaattisesti sitten. Tämä on ihan vaan metadataa kanavista, jota käytetään tuolla muualla, mutta jos tulee tarve katsoa, että mikä kanava oli mikä kanava, niin se on samassa paikassa kuin ennenkin. Changelog on olennaisesti samanlainen kuin ennenkin, mutta on lisännyt tähän tämmöisen graafisen näkymän, joka erityisesti ohjelmistokehityksessä tekeville saattaa olla jostain ennalta tuttu, eli siitä näkee vähän, että minne ajankohtiin noi on painottunut noi muutokset. Sitten uutena toimintona tullut tämmöinen pieni tilastografiikka-juttu, jossa ehkä päällimmäisenä pistää merkille se, että verkkoja on entistä vähemmän johtuen siitä rakennemuutoksesta. Ja sitten on tietyllä tavalla ihan hauskaa nähdä joitakin asioita täällä, eli esimerkiksi se, että minkälainen on bandijakauma. Ja täällä oli myös aika mielenkiintoisia teholuokka-asioita ja joitakin niin kuin sijaintiin liittyviä juttuja. Et esimerkiksi tällä hetkellä niin Tampere pitää kärkisijaa Suomessa, hyvä Tampere, kaupungeissa. Pääkaupunkiseutu siinä tietysti jakautuu sitten useammalle kaupungille, mutta täältä näkee muun muassa, että mihin lokaattoreihin meillä on asemat keskittynyt. Ja myöskin, että minkälaista korkeusjakaumaa edustaa. Kohtuu kiitettävästi meillä on tuolla korkeissakin mastoissa näiden yhteistyösopimusten myötä asemia, että se on tietysti tosi hieno juttu. Sitten on aika lausua pikkusen kiitoksia tässä kohtaa, nimittäin ei ole tarvinnut ihan kaikkea tästä tehdä yksin. Mulla on ollut apuna Tommi 8DMM ansiokkaasti täällä laajentamassa sitä toiminnallisuutta, mitä tulee noiden käsiradioiden ohjelmointiin. Ja haluan käyttää tässä muutaman sanan selittääkseni sitä, että miksi asiat pitäisi olla paremmin ja toivon mukaan tulee olemaan huomattavasti paremmin nyt sitten tässä uudessa. Eli niin kuin aikaisemmin sanoin, niin meillä oli joitakin sellaisia kenttiä tuolla, jotka aiheutti sitä, että meillä oli vaikea tehdä automaattisesti generoituja tiedostoja näille ohjelmointilaitteille. Eli jos halutaan ohjelmoida esimerkiksi käsiradioita, niin meidän data ei ollut yhteismuotoista, ei ollut käytettävissä suoraan koneluettavasti. Ja nyt se huomattavan paljon sitä on. Eli voidaan tehdä automaattisesti exportteja ja Tommi 8DMM tosiaan auttanut tässä ja kontribuoinut tänne. Kiitos hänen, niin QDMRlle YAML-exportin, Anytonein CPS:ään kelpaavan CSVn, OpenGD77 CPS:lle kelpaavan CSVn. Ja nämä kaikki valinnat on kustomoitavia. Tässä taidettiin innostua ristiin toistemme tekemisistä, koska mä olin kirjoittamassa tämän saitin varsinaista exporttia, mikä täällä alkujaan oli, ja tässä on mahdollisuus sitten kustomoida näitä valintoja niin, että jos on kiinnostunut ottamaan aseman nimet ja tyypit, mutta ei ole mistään muusta kiinnostunut, niin voi vetää exporttiin haluamansa asiat täältä halutuista verkoista. Niin tässä nyt sitten on mahdollista myöskin
näiden eksporttien osalta niin aika paljon kustomoida, mutta Tommi veitän kyllä selkeästi vielä korkeammalle tasolle kuin mitä tuossa mulla on, eli täältä pystyy nyt tältä monipuolisten valintojen advanced-puolelta niin pystyy määrittelemään aika tarkkaa asioita, jopa sen, että missä formaatissa haluaa nimikentät sinne eksporttiin laittaa. Eli voisi sanoa, että tässä säästää sitä manuaalista työtä siellä sen CPS:n puolella huomattavasti. Noi muutokset siellä tietorakenteessa näkyy esimerkiksi sillä lailla, että nämä avauspiipat ja muut vastaavat on jatkossa taulukoissa, eli sysopit kun ylläpitää näitä asemia, niin ei voi enää vapaasti kirjoittaa sinne niitä, vaan ne on taulukoitu tietokantaan ja sinne tarvittaessa lisätään sitten uusia muotoja. Ja nyt kun tässä on käynyt oikeastaan läpi melkein tämän koko käyttöliittymän, niin olisi tarkoitus kohtapuoliin siirtyä noihin muokkaustoimintoihin. Mä vähän näytän, että miltä tämä saitti näyttää näiden ylläpitäjien näkökulmasta. Sitä ennen niin tänne nyt on sitten lisätty joitakin tämmöisiä lakityyppisiä toteamuksia siitä, että palvelua edelleenkin saa käyttää vain ei-kaupalliseen tarkoitukseen. Tämä on amatööreille tekemä palvelu. Meillä on kyllä käytössä kohtuullisen monipuolinen API, josta pystyy kaiken tämän tiedon hakemaan. Ja itse asiassa koko tämä saitti perustuu tähän APIin, joka täällä on. Eli jos esimerkiksi tarvitsee koneluettavasti vaikkapa asemalistaa, niin tässä on tämmöinen interaktiivinen työkalu käytössä, jolla pystyy ajamaan näitä kyselyitä. Eli nyt mä ajoin tämmöisen Stations-kyselyn tänne. Ja mä sain sieltä vastauksena sitten ison joukon noita asemia. Ja tämä saitti teknisesti käyttää tätä samaa rajapintakerrosta tässä. Ja täällä on muun muassa sitten Brandmeister DMR Finland integraatio varten niin tämmöinen välitysreitti, joka käy hakemassa tiedot sieltä varsinaisesta paikasta ja tuottaa sen tiedon. Eli hyvin paljon on tietoa saatavilla koneluettavasti, jos tälle tiedolle on tarvetta, vaikka esimerkiksi mobiilikäytössä, jos tarvii jotain semmoista kehittää, tai jos meidän tarvii integroida jotain asioita, että saadaan jotain tietoa johonkin esimerkiksi järjestelmän konfigurointiin tai muuhun, niin koneluettavuus on parantunut. Ja silloin kun tuo viime saitti aiempi toteutettiin, niin oli toiveissa, että pitäisi toistinasema lista voida printata tai tarvittaessa ottaa tabletille. En tiedä kuinka paljon nykyisellään on sellaisia paikkoja, joissa kuuluu ainoastaan amatööriradiot, eli sinne tarvitsee sitten mennä näennäisesti offlineen, niin edelleen tämä toiminto on olemassa. Nämä tulee toistaiseksi vielä vanhan saitin rajapinnalta, eli näihin ei noin muutokset uudella puolella vielä päivity. Mä tuun päivittämään nämä tuohon uuteen tietorakenteeseen, kun vaan kerkiän, mutta toiminto löytyy täältä datan vienti- ja PDF-listat alta. Ja saittia tosiaan pystyy Automatix RAL-FIissä selaamaan nyt tästä lähtien uudelta puolelta. Jonkun verran voi olla päällekkäisten tiedostonimien johdosta jotain sellaista, että kannattaa ehkä selaimessa painaa reloadia ja jos jotain outoa ilmenee, niin voi olla välimuistin tyhjentäminen siinä kohtaa ihan terve valinta, niin sieltä ei tule mitään vanhaa tavaraa selaimelle, joka voisi häiritä sitä käyttökokemusta. Viimeisin päivitys täällä tuttuun tapaan samassa paikassa kuin ennenkin ja hakupalkki tuttuun tapaan samassa paikassa kuin ennenkin, mutta tähän on tullut pikkusen parannusta. Eli jos täältä hakee nyt esimerkiksi vaikka OH2RCH, joka on mun suosikki esimerkkini näissä demonstroimaan tätä, niin OH2RCH on tällainen miksi sitä nyt sanoisi, ei nyt kameleontti, mutta tämmöinen moniulotteinen otus, jolla on erilaisia ilmentymiä, niin nyt tässä uudessa listassa on mahdollisuus nyt saada sitten kerralla näkyviin, että minkä RCH kanssa on tekemisissä. Eli täältä löytyy C4FM RCH-asema, täältä löytyy P25-asema, ja nämä on siis eri asemina täällä tietokannassa, joten siinä tilanteessa, kun ne on eri asemia, niin osaa sitten valita sen oikein. Ja nythän tämä uusi rakenne tulee mahdollistamaan vielä monipuolisemmin sen, että me voidaan kuvata, että mitä kaikkia modeja siellä on, mutta erityisesti silloin, jos on haettu samalle asematunnukselle useampia lupia eri taajuuksille, niin silloin nämä kaikki taajuudet esiintyy edelleen siinä omina erillisinä asemina. Mä näytän sitten vähän noita
kirjautumisen takana olevia toimintoja. Mä näytän tuosta testisaitin puolta sen takia, että mä haluan voida tehdä sinne muutoksia. Kirjaudun tuonne sisälle ja tässä tulee nyt olemaan semmoinen kaikkia niitä sysoppeja koskeva muutos, että tässä uudessa järjestelmässä on uudemmat tavat tallentaa salasanat turvallisesti sinne tietokantaan. Johtuen tästä uudesta tavasta turvallisemmin tallentaa ne, niin kaikille käyttäjille resetoidaan salasanat tämän käytön alkaessa. Ja salasanan pituusvaatimus 12 merkkiä. Yritin pitää sen niin kuin siedettävän maltillisena. Se ei kauhean hyvä ole, suositushan nykyisellään on melkein, että saisi olla 16 merkkiä. Et laittakaa mielellään niin kuin kunnon salasanat sinne, mutta joka tapauksessa kaikkien ylläpitäjäkäyttäjien salasanat resetoidaan, kun siirrytään tähän uuteen, jotta saadaan samalla päivitettyä ajanmukaiseksi myös se niin sanottu hash-algoritmi siellä, jolla ne salasanat on suojattu sinne tietokantaan. Mutta nyt kun mä kirjaudun tänne sisälle, näkymä näyttää olennaisesti samanlaiselta kuin ennenkin. Jostain pienistä asioista huomaa eron, eli täällä nyt esimerkiksi sitten muutoslogissa on tullut yksi sarake lisää päivitti, ja täällä näkyy mun koordinaattoritestikäyttäjä Testinaattori, joka on tehnyt tässä eilen paljon kaikennäköisiä testioperaatioita. Mä näytän pikkusen tästä muokkausta tämän sysopin näkymän kautta, eli täällä nyt sitten asema-ylläpitäjillä on hyvin samantyyppistä näkymää kuin mitä tuolla katselupuolella. Tässä on karttanäkymä apuna, täällä on Maidenhead-koordinaatit näkyvillä, eli näkyy toi lokaattoriruudukko, sen saa täältä täpättyä pois, jos sitä ei tarvitse. Eli pystyy sillä perusteella katsomaan, että tuliko laitettu asema oikeaan paikkaan. Ja sitten näkyy sysopin vastuulla olevat omat asemat tällä ensimmäisellä välilehdellä. Tässä tulee samalla myöskin perehdytystä, jos linjoilla tai paikan päällä, ja paikan päällähän ainakin on, niin asemia ylläpitäviä, niin tulee samalla myös vähän perehdytys siihen, että mitkä asiat toimii millä tavalla nyt sitten tässä uudessa muokkauksessa. Eli tosiaan omat asemat näkyy tässä ensimmäisellä välilehdellä, ja tämän välilehden osalta se huomioarvoinen asia on se, että tässä näkee enemmän kuin mitä kirjautumaton käyttäjä näkee siellä varsinaisella katselusivulla. Eli tässä näkyy myös sellaisia asemia, jotka on sellaisessa tilassa, jotka ei näy käyttäjille. Eli kun luodaan uusi asema, niin se oletuksena tulee unknown-tyyppiseksi, ja se unknown-tyyppinen asema ei näy käyttäjille. Tämä mahdollistaa sen, että ylläpitäjät voi täydentää tiedot rauhassa ja julkaista sen aseman sitten sen jälkeen, kun tiedot on täydennetty. Ja tietenkin näiden sysoppien täytyy nähdä ne asemat jo ennen kuin ne asemat on julkaistu, joten tässä näkyy asemat tästä tyypistä tilasta riippumatta. Mulla on nyt tässä esimerkkinä tämmöinen testiasema 3. Menen tänne näin, ja tässä nyt on esimerkki sellaista asemasta, joka on perustettu tänne, ja se on nyt unknown-tilassa. Sitten täällä on asemat tapahtumissa, joka mahdollistaa sen, että mä voin lisätä tämmöisen tapahtumakirjauksen tänne, eli mä voin valita omista asemistani jonkun ja kirjoittaa nyt sitten, että jos nyt esimerkiksi sattuisi olemaan hypoteettisesti joku tällainen tapahtuma jossain, antaa sille tapahtumalle joku urli. Ja jos kuvitellaan, että se nyt hypoteettisesti tapahtuisi vaikka tuossa helatorstain tietämissä, niin mä voisin esimerkiksi nyt tehdä sitten niin, että se olisi ajastettuna tänne niin, että tämä testiasema 3 aktivoituu tämmöiseen tapahtumaan, johon mulla on sitten tuossa linkitys eteenpäin, ja siellä saitilla sitten se menee näkyville jollain tietyllä kellonlyömällä. Sitten täällä on sysopin katsottavissa noi metatiedot, mitkä tuolla taustalla on, ja tässä kohtaa ehkä hyvä selittää pikkusen tätä rakennemuutosta, mitä siinä on tapahtunut. Eli tosiaan noi kaikki ennen verkoissa olleet modet on siirretty tänne mode-puolelle. Eli nyt esimerkiksi Analog FM-asiat löytyy tuolla modella FM. Ja jos jollain toistimella ei nyt sitten jotain modeja vielä ole, niin lisäillään sitten sysoppien toimesta tietysti niitä modeja sinne, niin että kaikkien toistimien ja muidenkin asemien mode olisi mahdollisimman täydellisesti oikein, koska tällä modella on tosi keskeinen vaikutus erityisesti niihin Tommin tekemiin eksporttitoimintoihin, että ne menee oikein. Eli jos sitä modea ei löydy, niin ei se hakukaan löydä tietenkään sitten sitä asemaa.
Eli jos sieltä haluaisit vaikka sitten hakea kaikki tetrat tai kaikki DMR tai muuta, niin sillä modella on hirveän näppärä hakea, mutta se edellyttää sen, että Sysop on todella laittanut sen moden sitten sille asemalle. Sitten nämä avaustavat on ollut mielenkiintoinen maailma, eli on pitänyt vähän kartoittaa, että millä eri tavoilla me voidaan saada toistin auki. Se voidaan ilmeisesti saada kantoalusta lähtien jonkinnäköisillä koodeilla. Osa niistä on digitaalisia ja osa ei, ja osa on yhteensopivia joidenkin asioiden kanssa ja osa ei ole. Ja sitten kun mennään siihen, että millä tavalla se kooditaulukko muodostuu, niin sitten tullaan siihen, että jokaiseen tämmöiseen äskeiseen pitää sitten liittää erilaisia tarkempia määreitä, joilla sitä tämä voidaan toteuttaa. Ja tässä on tämän taustalla olevan tietokannan sisältö, mitä siellä on. Eli nyt sitten esimerkiksi täällä tapahtuman paikalla oleva Tetraspotti käyttää tuollaista MCC Mobile Country Code 901, Mobile Network Code 999, olikohan se ykkönen tuossa käytössä, täällä näyttää olevan 9999. Mutta joka tapauksessa niin nämä on siellä valmiina, eli Sysoppien elämä on nyt sillä lailla helpompaa, että jatkossa kun tarvii sille asemalle valita sitä, niin voi tuossa, mä näytän kohta miten se tehdään, niin voi suoraan listalta valita. Täällä näkyy asemaverkot, joita tosiaan oli entistä vähemmän, ja tilakoodit, mitä on mahdollista käyttää. Näistä ehkä Sysopeille voisi sen verran sanoa, että ei oikeastaan nyt sitten tulla tarviimaan välttämättä, kun se unknown silloin alkutilanteessa ja sitten meillä on QRV, QRT ja deleted käytäntö säilytetään ennallaan. Eli jos Sysopien on tarve poistaa asema, niin deleted tilaan laittaminen indikoi sitten esimerkiksi meikäläiselle, että voidaan se jossain kohtaa sitten pysyvästi sieltä tietokannasta sitten poistaa. Sitten täällä Sysopien puolella on myös tämmöisiä hassutuksia, joita on tuossa tekoäly meille avuksemme tehnyt. Täytyy katsoa, miten tämä suoriutuu tästä. Pena OH3BK toivoo, että lisättäisiin tällainen kalkulaattori, jolla voidaan laskea, että miten erinäisiä harhoja löytyy erinäisiin paikkoihin. Ja syötin sen speksin tuolle Claude-tekoälylle ja sitten tarjosi mulle tällaisen välineen, missä nyt sitten saa laittaa megahertsejä tonne ja se sitten tuottaa tänne. Ja kyllä se ainakin päällisin puolin näytti, että ihan oikein näköisiä kaavoja tekee. Mutta jos mennään siihen varsinaiseen muokkaamiseen sitten, niin tosiaan täällä päänäkymässä, missä nämä ovat asemat näkyy, on mahdollisuus mennä asemalle ihan samalla lailla kuin mistä tahansa muualtakin tänne asemalle voi mennä. Eli sillä ei sinänsä sen muokkaajan kannalta ole väliä, että miten tähän aseman sivulle päätyy. Ainoa ero on vaan se, että jos se asema on vielä unknown tilassa, niin ei siihen asemaan pääse mitenkään muuten kuin tuon äskeisen sivun kautta. Mutta kun tänne sivulle pääsee, niin tässä huomaa, että tänne on ilmestynyt tämmöiset kynä-ikonit eri paikkoihin, jotka näkyy siis silloin, kun on kirjautuneena ja on oikeudet tähän asemaan. Ja oikeusperiaate on edelleen ennallaan. Jos joku täällä paikan päällä voisi laittaa radioa pienemmälle, täällä kuuluu joku taustahäly. Kiitos. Niin tosiaan täällä kynäkuvakkeet on täällä läsnä ja tämä logiikka näiden oikeuksien suhteen on ennallaan sikäli, että Sysopilla on oikeus niihin asemiin, joille hänelle on määritelty Sysopin oikeudet. Eli jos on käyttäjätunnukset tänne saitille, niin näkee Sysop-valikon, ja jos on asetettu jonkun aseman Sysopiksi, niin sitten näkee sen aseman ja pystyy muokkaamaan sen aseman tietoja. Jos on jonkun asemaverkon koordinaattori, näkee kaikki sen asemaverkon asemien tiedot ja pystyy muokkaamaan niitä kaikkia sen kyseisen asemaverkon asemia. Eli koordinaattorilla on tavallaan niin kuin Sysopin oikeudet koko sen kyseisen verkon laajuudessa. Mä en tainnut nyt tuossa aikaisemmassa vielä mennä näihin muihin aseman välilehtiin, joten mä taidan tässä yhteydessä nyt käydä ne pikaseen läpi, niin tulee tämä kokonaisuus käytyä läpi. Eli tällä sijaintivälilehdellä, jota ei vielä katsottu, niin siltä löytyy QTH-lokaattori-koordinaattitiedot. Koordinaatit voi kopioida leikepöydälle klikkaamalla tästä, jos haluaa käyttää vaikka jotain kansalaisen karttapaikkaa tai jotain muuta vastaavaa. Tässä on myös tämmöinen View on Google Maps, joka käyttää näitä koordinaatteja ja linkkaa sinne saitille, jolloin pääsee katsomaan esimerkiksi satelliittikuvan kautta, joka voi usein olla saittisuunnittelussa hyödyllistä. Ja sitten on noin korkeustiedot.
Sitten on välilehti, jossa on verkkojäsenyydet, ehkä vähemmän tarpeen nyt jatkossa, koska ne modet hoitaa niin paljon, mutta jos halutaan perustaa uusia verkkoja, niin totta kai on kiva, että me voidaan tänne kertoa, mitä verkkoja meillä on. Sitten on lähiasemat tämän kyseisen aseman kannalta, eli jos asemalla on sijainti, niin me saadaan tietää, mitä asemia sen kyseisen aseman lähellä on. Ja näitä nyt voi tässä eri tavoin sorttailla. Käytännössä nyt ehkä mielenkiintoisin on se oletusnäkymä, jossa näkyy lähimpänä, mutta sitten on mahdollisuus tietysti suodattaa myös tätä näkymää halutulla tavalla. Ja nuo suodatukset toimii myös näillä tekstikentillä, eli vaikka tuolle bandille ei nyt ole tässä pudotusvalikkoa, niin kirjoittamalla 4.3 tänne hakuun, niin on mahdollista filtteröidä bandikenttää, eli saada sieltä sitten kuitenkin suodatettua ne 70 senttiä ulos. Ja sama muuten koskee täällä asemalistassa semmoista ominaisuutta, että jos esimerkiksi vaikka on kiinnostunut kolmosten asemista, niin tuohon filtterikenttään kirjoittamalla OH3 se aika näppärästi palauttaa sitten sekä listauksena että karttanäkymänä kolmosissa olevia asemia. Mä palaan nyt siihen testiasema 3 näkymään ja täällä nyt sitten kohta niihin muokkaustoimintoihin. Täällä myös aseman alla on muutoslogi ihan vastaavasti kuin on ollut aiemminkin. Menen tuonne muokkauspuolelle. Tässä näkyy nyt tuo editori ja tämä toimii sillä logiikalla, että kun kynää painaa, niin se avaa sen näkymän, tai ainakin sen pitäisi avata se näkymä, jota osiota tässä ollaan klikkaamassa. Eli jos mä toistin tiedot kohdasta klikkaan, niin mulle aukeaa toistin tiedot välilehti. Mutta sillä ei ole mitään merkitystä, että käyttääkö tähän siirtymiseen näitä välilehtiä täällä vai tuleeko kynien kautta. Olennaista on se, että aina kun tämän editorin jättää, niin on syytä tallentaa tai perua muutokset riippuen siitä, kumpi on toive. Eli muutokset ei säily täällä täbeillä tämän sulkemisen yli. Eli jos täältä nyt menee pois ja se tulee takaisin, niin ne muutokset katoaa sieltä välissä. Eli logiikka on se, että täällä tehdään muutoksia, missä ikinä haluaa tehdä, ja sitten sen jälkeen tallennetaan. Eli useammallakin välilehdellä voi käydä muokkaamassa. Eli otetaan tässä nyt esimerkiksi tämmöinen puhetoistin, joka olisi nyt sitten tuonne kolmosiin tulossa. 434625 saattaisi ehkä olla semmoinen, mikä on bandilla. Me halutaan laittaa se QRV:ksi, mutta me ei vielä haluta laittaa QRV:ksi, kun meillä on vielä vähän asiat kesken. Voidaan kertoa tänne näin kuvaus. Tämä nyt on sitten FM-toistin Hyppyrimäellä. Tässä on nyt esimerkkitekstejä, syötän ei välttämättä niin, että tässä kuvauskentässä nyt tällaista esiintyisi. Jos mä painan tähän tallenna, niin se antaa mulle tämmöisen vahvistusdialogin vielä, missä kysyy, että onko nyt ihan varmaa, että haluan kuvauksen muuttaa arvosta test tuommoiseen arvoon. Ja jos mä sanon vahvista, niin päivittää se asema ja palauttaa käyttäjän takaisin tähän tilaan. Ja nyt mä voin tosiaan tehdä täällä muitakin muutoksia, eli esimerkiksi nyt sitten jos tällä on tämmöinen erotus, että se on 2 megan erotuksella, niin tämä näyttää nyt sitten tässä tämän tilanteen sen käyttäjän kannalta, että käyttäjä lähettää sisään tonne taajuudelle ja toistin lähettää ulos tolla taajuudella, eli käyttäjä RX-taajuus on sitten toistimen lähetystaajuus. Ja jos tässä nyt kävisi sitten semmoinen epäonninen käpy, että mä kirjoittaisin tänne vähän hassuja asioita, niin täällä on tietokannassa myöskin, siis tämän saitin tiedoissa, ei tietokannassa, vaan täällä palvelun sisällä määriteltynä karkeat bandirajat, eli tämä varoittaa siitä, että nyt toi splitti johtaisi siihen, että me ei oltaisi bandilla. Eli ei voi syöttää täysin järjettömiä tietoja näihinkään, ja tämä entisestään auttaa sitä, että ei kävisi sitä, että kun niihin eksportteihin haetaan dataa, niin tulisi vääränmuotoista dataa, ja sitä kautta ne eksportit ei sitten toimisi. Eli mennään 2 megan splitillä. No sitten on tämä avaustapa, josta jo aikaisemmin puhuin. Täällä on mahdollisuus valita nyt sitten halutut tavat. Eli tässä nyt esimerkiksi kuvitellaan sitten olevan vaikka tämmöinen Continuous Tone Coded Squelch System käytössä, eli tuttavallisemmin aliääni. Ja kuvitellaan nyt sitten aliääni olevan nyt sitten vaikka 118.8. Meillähän on aliäänisuositus Suomessa, jonka mukaan haetaan sitten sieltä se oikea aliääni ja automaattisema toimikunta auttaa asiassa. Lisätään semmonen sinne ja kuvitellaan nyt sitten, että sillä 1750 Hz piipallakin sitten tämä pitäisi aueta, niin otetaan täältä sitten Toneburst-valikosta se piippa sinne ja lisätään mukaan.
jonka jälkeen nyt kun mä oon tallentamassa näitä asioita, niin se kysyy mulle vahvistusta näistä kaikista 3 muutoksesta, että halutaanko muuttaa erotusta ja niin edelleen. Ja kaikki nämä sitten joko vahvistetaan tai perutaan. Ja jos nämä nyt tästä peruu, niin ne jää tänne voimaan, niitä voi käydä vielä muokkaamassa sitten uudelleen, mutta vahvistetaan ne nyt sinne voimaan. Näin tämä logiikka toimii. En tässä nyt käy kaikkia yksityiskohtia läpi, mutta sen verran nyt kuitenkin sanon tässä, että jos leveyspiiriin yrittää syöttää jotain, joka nyt ei tyypillisesti ole Suomessa, niin se herjaa punaisella. Anteeksi, niin, näin. Ja jos pituuspiiriin syöttää vastaavasti, niin se haluaa varmistaa sen, ettei noin mene ristiin. Mutta sitten jos se menee aivan totaalisesti pieleen, ettei ole enää maapallollakaan, niin ei se niitä ota vastaan. Ja sitten mä huomasin semmoisen mielenkiintoisen asian tuolta tietokannasta aiemmasta rakenteesta, että meillä oli 3 numeroa merenpinnan yläpuolella kokonaisosaa ja sitten desimaalit päälle. Ja mä tein sen verran tuossa Wikipedia-tutkimusta, että meidän on mahdollisuus tonne Lappiin asentaa asemia sillä lailla, että ne voisi olla jossain 1300-1400 metrin korkeudessa merenpinnasta, jos äkkiseltään oikein katoin. Niin mä kävin korjaamassa sinne tietokantaan, että nyt niitä asemia voi laittaa merenpinnasta vähän korkeammalle kuin mitä aikaisemmin oli. Et oli aika jännää, että aikaisemmin ei ole tullut vastaan tilannetta, mutta tämä toimii myös samalla lailla, että jos tonne yrittää nyt syöttää jotain, mikä nyt ei ole kovinkaan realistista, niin se estää nuo mahdottomat arvot. Ja sitten kaupunkikentässä vielä semmoinen, että jos tänne yrittää syöttää jotain sillä lailla, että se on alkaa pienellä kirjaimella tai sieltä, minulla oli tässä nyt caps lock päällä, kirjoitin isoilla, niin se muuttaa noin automaattisesti sillä lailla, että on iso alkukirjaa ja pieniä kirjaimia loput. Eli yritetään tälläkin päästä siihen, että nämä tiedot olisivat suht vakiomuotoisia. Lisäkentät eli custom fieldit on ennallaan, eli jos tarvii laittaa vaikka DMR-ID sinne, niin sitten tämä DMR-ID toimii sillä lailla, että lisätään se kenttä tonne. Ja sitten kun se kenttä on lisätty, niin tämä muuttuu editoriksi, jonne voidaan kirjoittaa sitten se DMR-ID tähän kenttään. Ja kaikki nämä muutokset pitää tallentaa ihan samalla lailla kuin tuossa äsken käytiin läpi. Ja millä tahansa tabilla voi tehdä muutoksia ja tehdä enemmänkin muutoksia monellakin tabilla ja sitten lopuksi tallentaa. Sitten sysoppien oikeuksien myöntäminen toimii siis sillä lailla, että niin kuin periaatteessa logiikka ennallaan, että jos on koordinaattori, niin voi antaa siinä omassa ryhmässään sysop-oikeuksia. Ja toimii sillä lailla, että jos on käyttäjä täällä käyttäjätietokannassa, niin käyttäjänimi tohon ja lisää ja voimaan, niin sillä sysoppioikeudet sitten tälle asemalle on myönnetty. Täällä ylhäällä on tämä vastuullisen sysopikenttä, joka on periaatteessa vapaatekstikenttä, eli on myös mahdollista taklata se tilanne, että jos on semmoisia sysoppeja, joilla ei vielä oikeuksia ole, mutta tarvii saada tiedot tänne näkyville, että kuka siitä asemasta vastaa, niin tähän kenttään pystyy kirjoittamaan, vaikkei tunnuksia systeemissä vielä olisi. Tässä tuli käytyä tämä sysopin näkymä läpi. Mä vilautan tuossa vielä, että miltä koordinaattorin näkymä näyttää, koska teitä kuitenkin kiinnostaa, mitä se aita siellä ruohon toisella puolella on. Niin koordinaattorin näkymä on tämmöinen. Siellä on sama tuttu asemalistat näkymä, eli tässä näkyy koordinaattorilla vaan sitten verkon laajuudessa. Sama tapahtuma-asemien tuossa toiminnossa ei ole mitään eroa, se on täsmälleen samanlainen. Siinä on vaan se ero, että koordinaattori voi laajemmin niitä määritellä. Sitten on uuden aseman perustaminen tietokantaan, joka voidaan katsoa tässä pikaseen. Eli tämä kysyy kutsun, asematyypin ja bandin ja nimen, ja sitten sen jälkeen se luo sen aseman unknown-tyyppisenä sinne niin, että unknown statuksella olevana asemana piilossa voi editoida ne tiedot loppuun. Ja tämä on tämmöinen pro-versio, tämä varoittaakin täällä, että tässä mitään vahvistuksia tarvitaan. Että kun koordinaattorit syöttää huolella ne tiedot tähän näin, että kaikki voi muokata jälkikäteen, mutta jos tänne sarjatulella laittaa 10 asemaa, niin ne 10 asemaa sitten on siellä tietokannassa. Että tämän suhteen toivotaan semmoista kohtuullista varovaisuutta, että kun ollaan syöttämässä uutta asemaa, niin syötetään sitten tarkoituksella sinne. Eipä niistä unknown asemista käyttäjille tietysti mitään harmia, jos sinne semmoinen tulee, mutta kuitenkin. Sitten on ollut aikaisemmin joitakin toimintoja käytössä koordinaatiotyötä helpottamaan, muun muassa asemat vailla sijainti, joka kertoo semmoista asemista, joilla ehkä mahdollisesti koordinaattitietoja olisi syytä täydentää. Ja tässä nyt en halua tätä mitenkään, mutta jos joku
tuntee piston sydämessä, että olisi syytä koordinaatti jonkin asemaan laittaa, niin tuossa nyt on kuitenkin toi lista. Ja tätä kautta nyt sitten lisätään noin custom fielin lisäkentät. Eli jos haluatte sysopit jonkun uuden kentän tänne tietokantaan, niin se metodi toimii kuten ennenkin, eli olkaa yhteydessä oman asemaverkkonne koordinaattoriin, pyytäkää ja perustelkaa, miksi sellainen kenttä pitäisi saada, ja sitten koordinaattori pystyy lisäämään tänne uuden lisäkentän halutulla systeeminimellä ja kuvauksella, jonka jälkeen sitten sysopit pystyy laittamaan sitä kaikille asemillensa sen jälkeen. Tällä pyritään välttämään sitä, ettei kaikki sysopit luo toisistaan tietämättä mielivaltaisia kenttiä, ja sitten sen jälkeen meillä vallitsee kaos erilaisia kenttiä, että joku on päätynyt DMR-ID:hen ja toinen on päätynyt DMR-ID:hen ja kolmas on päätynyt DMR-nimiseen kenttään, ja sitten sen jälkeen me ollaan siinä lähtötilanteessa, mistä me halutaan pois. Ja sitten koordinaattori pystyy antamaan sysop-oikeuksia, tuossa on tuo käyttäjähallinta, mutta ehkä nyt tässä kunnioitetaan GDPR:ää ja ei mennä katsomaan käyttäjähallinta-täbiä tässä koulutuksen yhteydessä. Siinä tuli käytyä toi muokkauspuoli läpitte, ja täällä käyttäjille on vielä sitten oma profiili tässä alhaalla, jonka kautta pystyy tekemään salasanavaihdon ja sähköpostiosoitteen vaihdon. Ja tosiaan niin sysoppien kaikkien ylläpitokäyttäjien salasanat tullaan resetoimaan meidän ylläpidon toimesta. Sovitaan tuossa nyt vielä sitten, että lähteekö ne mun toimesta keskitetysti vai jaetaanko koordinaattori verkoittain se homma, mutta joka tapauksessa ne tulee nollautumaan ne salasanat. Siitä tulee sähköposti, jossa pyydetään vaihtamaan se salasana sitten pikimmiten. Mä tästä ulos login screeniin, onko näin aina. Ja päädyn nyt sitten tänne takaisin katselunäkymään. Ja tässä oikeastaan onkin looginen kohta päättää tämä esitys ja kiittää mielenkiinnosta ja toivottaa oikein pitkää ikää tälle uudelle saitille. Sen verran vielä tilastolukuja täytyy tähän loppuun katsoa, että mä aloitin 4. päivä huhtikuuta 2025 tämän uudistamisen versiohallinnan mukaan, joten semmoinen pikkusen vajaa 13 kuukautta, vähän reilu vuosi. Tässä on takana tämän kanssa ihmettelyä ja mä toivon, että tämä palvelee ja on käyttäjille vähintään yhtä hyvä kuin se edellinen ja antakaa palautetta, tulkaa kertomaan, jos joku asia pitäisi olla jollain tavalla toisin. Katsotaan, jos voidaan asialle jotain tehdä. Mulla ei tässä muuta kuin, että jos jollakulla heräsi jotain kysyttävää, niin vastaan mieluusti kysymyksiin. Onko meidän mahdollisuus ottaa linjalta, onko meillä aikaa ottaa muutama kysymys, jos niitä tulee? Linjoiltakin saadaan kysymyksiä. Joo, sieltä, ole hyvä. Miten monta eri toistiasemaa samassa, niin mä en tiedä, tuliko se jo tässä esille, että näyttääkö se hajautetusti ne on kaikki yhdessä limpissä? Eli jos toistimia on paljon, niin ne tässä karttanäkymässä automaattisesti ryhmittyy tälleen. Jos tästä on kysymys. Useampi toisti samaa. Joo, no sitten jos mennään semmoiseen paikkaan, missä on monta, eli esimerkiksi nyt sitten, olisiko tuossa semmoinen paikka, niin se toimii sillä lailla, että jos riittävän paljon zoomaa, niin ne erkanee. Ja sitten jos valitsee sieltä yhden, niin se nostaa sen sieltä esille. Eli on otettu huomioon. Aika nopeasti tuli ilmi tämä tilanne, että meillä on sellaisia maastosaitteja, jossa on monta, niin toi on toteutettu sillä lailla, että kun mennään sinne kaikkein syvimmälle zoomitasolle, niin se keinotekoisesti erkaannuttaa ne toisistaan siinä. Kiitos Pertsa kysymyksestä. Ruotsissa oli jo käytössä semmoinen. Eihän meidän nyt auta olla missään tapauksessa Ruotsia heikompia tässä asiassa. Kiitos hyvästä kysymyksestä. Oliko muita vielä täältä paikan päältä? Oliko linjoilta tullut kysymyksiä? Sieltä on tullut vaan kiitokset. Kiitoksia. Tuomaskin nyökyttelee täällä. Tuomas approves. Näin niin kuin automaattiasematyöryhmän vetäjän ominaisuudessa, niin kiitän kovasti sinua ja muitakin, että todella
hyvää työtä on tehty ja nykyaikaistettu tämä järjestelmä. Ja niin kuin todettu, varsinkin kaupungissa niin monet uudet harrastajat aloittaa käsikapuloilla ja toistin työskentelemällä. Niin kyllä tämä on siinä mielessä tärkeä palvelu. Ja toki siis myöskin toistinten sysoppien syytä muistaa aina pitää tiedot ajan tasalla. Erittäin paljon tärkeitä nykyaikaistuksia tullut tähän ja uusia toimintoja. Tosi hyvä juttu. Kiitos Tuomas ja ehkä paikallaan muistuttaa sitä, että tämä on just niin hyvä tämä sisältö, kun Hysopit sitä ylläpitää. Että tässä informaatioboksissakin on halunnut aloittaa sillä, että paikalliset Hysopit ylläpitää näitä tietoja ja se on ihan äärimmäisen tärkeää, että ne tiedot on ajan tasalla ja sitä ei voi korostaa liikaa, että ne tiedot, jos ne on täällä oikein, niin ne on tosi monessa asiassa sit sen jälkeen oikein. Että olkaa yhteydessä, jos huomaatte mitä tahansa puutteita, niin ei kannata olla minuun suoraan yhteydessä, vaan kannattaa olla siinä Sysoppiin, jos löydätte sen sieltä tiedoista. Tai sitten jos ette löydä sitä Sysoppia, niin meillä on koordinaattorien nimet tuolla SRALin sivuilla. Niin se on se kanava, missä se menee tehokkaasti, nopeasti voimaan se asia. Toki voi laittaa kelle tahansa meistä, mutta automatic@sral.fi on postilista. Se on se osoite, minne kannattaa lähettää, jos on jotain, mitä haluaa sanoa. Ja ei tarvitse olla se Sysoppi vastaava. Jos huomaa jossain, että täältä nyt näyttäisi, että on tieto jotenkin jäänyt päivittämättä tai muuta, niin ilman muuta toimikunnalle saa laittaa siitä ja kannattaa laittaa postia. Kiitos Lasse, se on erittäin ammattitaitoisesti tehty. Mä kiinnitin huomioon, että sä oot puhunut niin 40 minuuttia, se ei kaatunut kertaakaan. Että se on aika hyvässä mallissa. Että kyllä mä ehdottaisin, että Lassille niin apua. Kiitos. Voisin vielä sanoa näin niin kuin kaupalliselta puolelta katsottuna, niin mä oon nähnyt sellaisia 2-3 miljoonan euron projekteja, jotka on saavuttanut tästä ehkä 10%. Tämä on aivan mieletön niin kuin effortti ja tämä toimivuus ja testaukset ja muut tässä, niin ihan niin kuin mieletön duuni, mitä Lasse on tehnyt. Kiitos Pasi. Kyllä tässä siis täytyy se vielä sanoa tähän loppuun, että tämä ei olisi mitenkään ollut mahdollinen tällä effortilla, ellei me elettäisi tätä aikakautta. Meillä on nuo kielimallit ja kuinka paljon on niin kuin jouduttanut tekemistä se, että tähän on siis tietoturvakatselmointeja tehnyt 2-3 isoa kielimallia iteratiivisesti. Tähän on tehnyt koodikatselmointeja, samaten kielimallit. Tähän on tuosta käyttöliittymäkoodista ylivoimainen enemmistö agenttien tuottamaa. Taustajärjestelmässä on jonkun verran, mutta vähemmän. Se etu, mikä siitä on saavutettu, niin on aivan huima. Mä oon niin saanut tässä seurata. Mulla itselle tämä on ollut siinä mielessä mielenkiintoinen projekti, että tänä aikana, mitä on tätä tehnyt, niin toi generatiivinen tekoäly, erityisesti koodaamisessa, on harppunut aivan älyttömän matkan eteenpäin. Eli silloin kun mä aloitin tämän tekemisen, niin se oli sellainen avustava koodirivien kirjoittamisessa avustava apuri, joka antoi mulle ehdotuksia, mitä se koodirivi voisi olla. Ja tässä lopussa niin mä voin kertoa esimerkkinä esimerkiksi sen, että mä lisäsin eilen illalla viimeisenä asiana tänne, että mä haluan nähdä nämä mode-koodit täällä tässä drop-down-listassa, niin mun ei tarvinnut puuttua siihen sen agentin parannukseen, kun se ehdotti mulle, että näin mä se haluaisin lisätä tähän listaan. Et se on niin kun mun mielestä nyt tällä hetkellä niin kun se, että niin paljon kun se on kontrollissa ja valvottua ja pystyy niin kun seuraamaan sitä, niin kyllä me eletään tosi mielenkiintoisia aikoja. Että omalta osaltani haluan kiittää tässä Claudea ja mitä näitä oli. Mutta kiitoksia mielenkiinnosta, eiköhän tässä ole oikein kohta laittaa, kello lyö justiin sopivasti 30, niin laittaa tämä esitys pakettiin. Kiitos paljon.